Tervetuloa uuden videon pariin. Tänään vuorossa loikkari Emil Wahteri. Seuraatko videoitani, mutta et ole tilannut vielä kanavaa? Siinä tapauksessa pyytäisin tilaamaan kanavani, se tukisi mukavasti toimintaani ja on sinulle ilmaista. Ja kaupallinen tiedote löytyy tuolta otsikkokentän alta. Mutta sitten itse video. Emil Topian poika Wahteri syntyi 19. tammikuuta 1900. Äiti kuoli Emilin ollessa 4-vuotias. Emilillä oli 2 veljeä ja isä meni uudestaan naimisiin. Isä oli tehdastyöntekijä sekä ajuri, joten tulevan sisällissodan kannalta punaisten puoli oli melko selvä. Emil aloitti leipomossa työskentelyn ollessaan 14 ja liittyi sitten sosiaalidemokraattiseen puolueeseen pari vuotta tästä. Hän lopetti sitten leipomisen ja liittyi punaisten puolelle. Ja taistelutahtoa vahvisti varmasti myös se, että vuonna 17 oli Suomessa kaos ja siitä johtunut nälkä sekä sen näkeminen. Hän kuului keväällä 18 Lappeenrannan Punakaardin hiihtokomppaniaan. Hän haavoittui Joutsennossa granaatista, joka vei nimettömästä puolet, murskasi pikkusormen sekä jätti jälkensä myös molempiin käsiin sekä leukaan. Tässä vaiheessa alkoi olla jo selvää, että punaiset häviävät sodan. Niinpä Emilkin ensin evakuoitiin Viipuriin ja sieltä sitten Pietariin. Kun punaiset olivat hävinneet sodan, kuuli Emil, että hänen isänsä Topias oli tuomittu menettämään kansalaisluottamuksensa. Emil ajatteli, että tällainen nuori punaupseeri saattaisi saada kuolemantuomion. Niinpä hän ei halunnut palata Suomeen, vaan liittyi lähestulkoon heti toivuttuaan näistä granaatinsirbaleista Puna-armeijan suomalaisosastoon. Hän oppi todennäköisesti hyvinkin nopeasti venäjän kielen, koska jo seuraavana vuonna hän lähti 3-vuotiselle upseerikurssille. Helmikuussa 1922 Wahteri osallistui myös Kuolajärvellä tukkityöläisten kapinaan, jota johti Neuvosto-Venäjältä tullut loikkari, punaupseeri Jahvetti Moilanen, oikealta nimeltään Frans Myyryläinen, joka luki silavalaatikon päältä kapinajulistuksen. Tästä saattaakin tulla tämä nimi Läskikapina. Moilasta lähti seuraamaan pataljonan suuruinen joukko. Muutama päivä kapinaa ja sitten Moilainen vetäytyi joukkoineen rajan taakse mukanaan metsätyömaan elintarvikevarasto sekä kassa. Samaisena vuonna luutnantti Wahteri kävi Aunuksen taisteluissa estämässä itäkarjalaisten kansannousun, johon suomalaisetkin osallistuivat vahvasti. Kiimasjärvellä Wahteri kuitenkin haavoittui. Wahterille myönnettiin taistelusta punalipun kunniamerkki. ...1920-luvun lopulla Maria vaimo menehtyy kotona sattuneessa onnettomuudessa, joka on kirjattu kaasuräjähdykseksi. Pariskunnalla oli vuonna 1927 syntynyt yhteinen poika. 1930-luvun alussa Wahteri palveli Leningradin vakoiluosastolla ja hän tulikin Suomeen nimellä Einari Syrjänen. Vuosina 1932 ja 1933 Einarin johtamaan vakoiluosaston soluun kuului hyvin paljon suomalaisia. Osa näistä oli töissä Suomen armeijassa tai rajavartiolaitoksellakin. Ja voidaan sanoa, että Emilillä oli niin sanotusti pinkka kunnossa, koska hän maksoi hyvin ruhtinaallisesti Suomen markoilla näille suomalaisille kätyreilleen. Lahjotut rajavartijat antoivat myös Emilin kulkea melko lailla vapaasti rajan yli molempiin suuntiin. Melko pian kuitenkin Suomen etsivä keskusrikospoliisi kiinnostuu tästä sekä saa kiinni näitä solun jäseniä, jotka saavat sitten tuomion. Emil kuitenkin livahtaa takaisin naapurimaahan. Oikea Einari Syrjänenkin kuuluu näihin loikkareihin, mutta kun hän lähti silloin aikoinaan itärajan taa, ei hänestä täällä kuultu enää mitään. Ja sanotaan vielä sen verran tästä ajasta, että Wahterihan kuului bolsevikkien GPUn järjestöön, jonka nimissä hän työskenteli. Wahteri
Selvisi myös 1930-luvun Stalinin vainoista. Hän esiintyi tuolloin tulipunaisena kommunistina sekä kirjoitti sitten heikäläisten suomenkielisen lehteen. Emil menee uudestaan naimisiin Margit-nimisen naisen kanssa, joka synnyttää pariskunnalle vuonna 1937 pojan. Ja tästä vielä sen verran näistä Emilin vaimoista, että molemmathan oli suomalaisia. Talvisotaan Emil osallistui Puna-armeijan pataljoonan komentajana ja jatkosotaan suomalaisista koostuneen yksikön päällikkönä. Emil kohtasi viimeisen päivänsä 12. heinäkuuta vuonna 1941, kun Vänrikki Risto Mäkisen lähetti partio eteni polkupyörillä Raja-Karjalassa ja näkivät edessään Puna-armeijan uniformussa kulkevan Vaaterin. Vaateri ei halunnut antautua käskystä huolimatta, vaan hän maastoitui ojaan ja alkoi tulittaa pistoolillaan kohti suomalaisia. Mäkinen kehotti uudelleen Vaateria antautumaan luvaten vankileiriltä kunnon kohtelun, ruokaa sekä tupakkaa. Vaateri lähti juoksemaan nytten ja huusi, en ikinä. Tällöin Mäkinen nosti kiväärinsä, ampui ja Vaateri kaatui maahan. Vainaja tutkittiin sekä otettiin paperit häneltä, mitkä katsottiin sekä muuta roinaa mukaan. Jälkeenpäin on myös kerrottu, että tätä Vaaterin kuolemista ei kuitenkaan varmennettu. Mutta tässä on niin kauan aikaa, että onko nämä tarinoita vai tosia, siitä en tiedä. Neuvostoviranomaiset merkkasivat Vaaterin kadonneeksi. Ja niin he kuin KGBkin epäilivät Vaaterin loikanneen Suomen puolelle. Tästä syystä Margit vaimoa ahdisteli KGB jatkuvasti. Vasta 1960-luvulla tähän asiaan alkoi tulla varmuutta, että loikkaamisesta ei ole kysymys. Tässä tämänkertainen video. Kiitoksia kun katsoit sen ja nähdään taas seuraavan videon parissa. Se on moro!